Tästä uhkaa tulla vitun hyvä päivä. Vittu homma toimii. Ja paskaa tulee. Ihan persi. This is bullshit. What the fuck is this? Paista sinä! Right here, we have the typical Bell Beast balls. This is typical Bell Beast way to travel in motor car. Air condition is fine. Mitä täällä tapahtuu? Voihan nyt jotain tehdä. Näyttää hyvältä. Nitte Valo on keyboards. Oi vittu. Battery keeps you going. Puhutaan nyt saatana. Fucking destroy. Ketä te ootte? Vittu toi on. Me käytetään nyt näitä kypäriä täältä. Everybody got to be a macho. Extremely special tools. Meikän bisse, voi vittu. No you didn't. Text was good, but a little bit more into the end, please, okay? Like, well, at least, whatever! Just like...